Ikke så høy, va? Åh, jeg har det. Du kan sende den der. Hei! Det er ikke høyre, ikke? Bra, vi starter opp veldig. Let's go! Men ikke ok, yes! Ja, men Martin, hva her? Det er ikke så bjellet igjen litt av motten. Jeg har ikke stjort denne mat. Da, kan du ta med deg her? Det er faktisk god vær. Jeg vil ikke skoe dette. Laittakaa sieltä se vanhempi pätsi. Me ei pelata Anubista. Mitä? Meillä on vielä 10 kotia avissa. Voi hittoa. Mä olin rehoja. Turhaan jäätiin koko yöjä. No hyvä, että mäkin voin käyttää vielä bossia. Mahtavaa. Te pelaatte vaan yhden. Peukkista. Joo. Oletko varmaan tää toimii tälleen? Mikä? No tällähän nää toimii. Joo, toimii. Se pitää hakata tollasen aktivoituun ja sit se on 6 tuntia kuulua. 6 tuntia? Tältä fiksu tässä oikein. Wow, kameramies vailla. Ja sitten softwares. Äijät, me päästään vetämään tiimihutlen lavalla vielä. Mä pääsen walkingin jälkeen tähän teidän kanssa. Joo, ei. Miksi tää ei ole? Boomera, boomera. Sun pitää ottaa tank toppi. Sun pitää legit. Tank, ai mun. Joo, ai kun mä tuun. Joo, joo. Joo, tietsä. Meidän pitää hommaa, Juussi, meille noin ensin tank toppi. No cap, no cap. Ensi vuonna. Akademimallista. Olis vitun nätti. Mä en rokkaa sitä. Eikin, no. No shit, sä et rokkaa sitä. Ei mitäs luule. Tässä otteluparissa. Onko jotain, mikä tiedetään, että varmasti ottaa, vai ehkä joku villikortti? X7 sitten valmiina ja tekemään omaa pikku pelitystään. Ja onko siellä sitten ensi akatemia valmiina? Ei ollenkaan, sillä Naattia heitettiin toiselle. Siellä on kuitenkin myltsi paikalla. Hyvä, Frekki! Sieltä vielä valo! Parko on vaihtanut vähän parempaa, se lähitaistelu, kun Noto ottaa yhden. Ja kun saavuttaa vielä eteen, se on Henulle kierros! Henu! Pitää pitistä A-saitin ensi akatemialla. Dotolla on saumat purkaa pommi vielä ajan kanssa. Siellä se näkyy ja niin se myös ottaa. Doto hakee sen viimeisen fragin. Pommilla laitetaan savu siis. Kuka tässä on semmoisen sekin ottaa voi? Juissi Sirva pyöri kaikki aktivoituu samaan aikaan. Räpäytä silmiä ja missaa pislakierroksen. Kun päivän ensimmäinen pistolikierros voitto menee ensi akatemialle. Hyvät saumat tässä on vielä podilla, koska aika hyvä kärri voi olla missä pelaa molemmat pelaajat. Tietää kyllä, että Doto on saitilla, poraa penkkiä, viimeistelee Hedyllä, kun body saapuu lähemmäs. Tätä osuu vielä, kaataa Zeenin, 3K bodille, 1-2 klutsi. Havu näyttää siltä, että on tällä hetkellä kuitenkin Suomen paras joukkue, vaikka junioritiimi on haastanut hienosti. Seuraavana myyksi voittaa Zeenin, mutta kun Sparko nappaa vielä ennikot näkit, Sparko tarraa ne loput, hakee ne tapot ja vie tiensä kohti voittoa. 16-10 lukemilla Havu kaataa ensi akatemian Elisa Open Suomi kausi kolmosen finaalissa.
ja pääsee maistamaan sitä kultaa. Jotain positiivista sentään on tossakin. Ja oli sentään jengi, joka oli ihan tyhjä toi koko. Jep. Mitäkin? Vitu siistiä aina. Norjaa sit seuraavaksi. Siellä saada sitten tämä matki. Häh? Saada siellä tämä oppi. Siis sillä olla. Joo. Ja yksi peli voittakin. Joo. Oli positiivinen se tänne. Näitä ei sit tuu mihinkään. Vitu fresh. Like I said, it's one of those that hurts deep down, but I think it's an amazing experience for us all, definitely. And it's one of those things as well compared to them, even the smallest of things, like it's all a learning experience for us all, including myself, even the small in-ear things and stuff like that. In regards to the game, we won't talk about it too much. I just feel like we just keep getting the ball rolling, you know, and that happens in CS, right? But it's one of those things, even though it hurts deep down, even I'm upset. Losing's never nice, but for us to play in two grand finals, one online, one at LAN, win one, come second in the other, is an amazing thing. And I know it doesn't feel that way, but it's an amazing thing for us 4 or 5 months into this team, and there's plenty more where that came from. And that's what we need to focus towards now, this learning experience that we've had and what we've learned on the way, and take that into the next ones upcoming. Okay? I'm really proud of you boys, honestly. Another amazing experience in this next boot camp that I've been. Again, we've overcome a lot. The chat we had and the chat I gave to you guys, I felt like it's helped me 100 times better. And I think that this learning experience here is going to solidify us going forward as a team. Yeah, basically nothing to add, nothing to be disheartened about this. We are all upset, but like there's plenty of more of this to come. You know, 2 grand finals in a few weeks, something to be really proud of. Mm-hmm. Like there's so many more of these to come. One more Queen's huddle and then we can go. And well, let's not put this on the video, but like have some fun. Yeah. On 3, hands. 1, 2, 3, hands! Woo! Tuli ihan kriini. Niin oli. Tätä joku ei ota nyt, että ENSE! Itus voitti tästä. Sit reput, yeah. Reput ENSE! Ja, hei, reput ja mennään hakemaan tavarat lavalta. No, kyllähän se häviö aina harmittaa, okay, mut oli vitu siistiä pelaa tässä yleisö ees. Kiva kun kaikki tsemppas. Oli ihan kiva. Aina se häviö harmittaa, mut uusia pettymyksiä kohti. Kiitos kaikille, täällä tuli katsomassa. Harmit hävittiin, mutta edes kerralla voittaa. Ei mulla muuta.